Lammelle, Tupa, ja minun nimeni on Tia. Ahaha! Monet ei tiedä tätä vitsiä. Hyvää päivää, se on Tupa ja täällä uuden videon parissa, ja tänään jatketaan Skyblockia. Pup! Me on jatkanut vähän omalla ajallani siitä, mihin me viimeksi jäätiin, ja mahtavaa, täällä on yö, niin me joudun tekemään soihtuja. Ja me hypätään takaisin omalle saarelle katsoa asioita hieman ensin täällä päin. Nimittäin, pitää laittaa tänne soihtuja, koska en tykkää siitä, että tänne tulee jatkuvasti mobeja, jotka yrittää massamurhata miut. Mut joo, meidän saari näyttää tällä hetkellä tälle. Mie hankin tänne hieman orjia. Mie kävin hakkaamassa porkkanoita yhdeltä saarelta. Ja joo. Mulla on myös hiilikaveri. Ja tuota niin, joo. Yksinkertaisesti kun me menen tänne collectioniin, kaivaminen, ja... Ja täällä on nää minioni-reseptit, niin täältä vaan tein tän perinteisen minionin. Mennään takaisinpäin, ja mä voisin päivittää näitä jossain vaiheessa enemmän, kunhan sille tulee hyvä aika. Mut joo. Tällaista tavaraa nämä kaverit täällä sitten tuottaa. Nää tuottaa kivasti cobblestoneja ja muuta. Ja joo. Mä veikkaan, että me tuun päivittää luultavasti tätä kaveria. Itse asiassa mä taidan nostaa sen nyt maasta ja katsotaan, että voidaanko me päivittää tätä jo nyt. Ja joo. Tähän on tullut siis tämmönen pieni polku. Me tuun jatkaa sitä tänne päin, kun me saan lisää minioneita. Se tapa, miten me saadaan enemmän minioneita kuin tämä määrä, mikä nyt on, niin minun täytyy tehdä lisää uniikkeja minioneita. Tarkoittain sitä, että minulla on nyt porkkana minioni, ja heinäminioni, hiiliminioni ja kiviminioni, niin minun pitää tehdä joku rautaminioni ja niin edelleen pitkälle näitä juttuja. Ja sitä kautta vaan tehdä uusia minioneita. Minä olen varma, että mitä kaikkea minä voin tehdä. Mut joo, katsotaan, jos me pystytään päivittämään tätä meidän pientä goble-minionia. Käsittääkseni minun täytyy vaan laittaa 20 kappaletta kiviä tähän ympärille, ja sen pitäisi olla sillä fine. Siinä on kakkostason minioni. Itse asiassa me katson, saanko me tästä tehtyä 30, jolloin me saisin tästä vielä paremman. No varmaan, että vaatiiko se sitten enemmän. Okei, joo, se vaatii 40, mutta meillä on siihenkin varaa. Näin. Ja tuohon väliin. Ja sitten jos me laitan sille hieman polttoainetta tänne, niin se toimii 5% tehokkaammin. Ja nyt se on kiltisti siinä ja tekee työnsä. Me voisin antaa myös vähän tälle kaverille boostia, koska, no... Sen työ on tehdä polttoainetta ja muuta. Ja tänne voi laittaa upragea ja kaikkea muuta. En ole löytänyt tälle kaverille paljon mitään hienoa. Mutta esim. Tälle voi laittaa semmosen taikauunin, että se auto sulattaa kaiken paremmaksi. Ja joo. Sellaista kivaa. Ja minun pitää tyhjentää myös nämä minun kaksi muuta työntekijää. Mutta tämä on todella kiva, mitä nämä on tehnyt tämän kanssa. Niin kuin tämän systeemin kanssa. Mä tykkään tässä todella paljon. Saisinko me muuten päivitettyä myös sinua, jos me vaan nostan sinut irti maasta. Mietin mun crafting tablen. Ja joo. Käsittääkseni 20 vehnää. Tää ei taida... Ikävä kyllä ihan riittää, joo. Ikävä kyllä ei riitä. Pitää jossain kohtaa katsoa uudestaan, mut jo se menee takaisin siihen. Oot siinä kiltisti. Ja se iskee kaiken hiilen sinne kerralla. No, se toimit nyt 95 päivää sillä hiilimäärällä, minkä minä annoin sulle. Mutta me veikkaan, että se ei tule tarvii sitä kaikkea. Ja joo, minä on varma, että oletteko työ nähnyt tätä, mutta minä päivitin minun hakkua. Minä siis rupesin vaan ostaa entsamenttikirjoja tuolta kaupasta, mikä täällä lobussa on. Mikä täällä jossain siis on. Täällä suunnassa on siis tää jotain. Ja sitten minä ostin nämä armorit yhdeltä tyypiltä, joka on siis tuolla tuo NPC. Minä olen vielä tutkinut koko hubia, mietin sen sille, että työkin pääsette katsoa sitä asiaa paremmin. Mutta joo, minä vaan laitoin tänne minun tavaroita ja entsamenttasin näitä täällä.
tuon protectionin tuosta, miten sillä paljon enemmän kuin millään muulla. Mutta joo, tältä vaan ostin näitä Effiensi tota niin, kirjoja. Ja sitten menin Alasimelle, joka on tuolla sepän luona, ja tein tämän hakun paremmaksi. Ihan yksinkertaisuudessaan niin. Mut joo, meillä on tällä hetkellä aika paljon tehtävää. Nimittäin me rupeen tutkimaan tätä hubia vähän paremmin, ja me katson, että mitä kaikkea meiltä vielä puuttuu. Mä en oo käynyt täällä. Mä veikkaan, että tuo osio tuolla ja jotain täällä on ne asiat, mitä mun vielä pitää tehdä, että mä saan koko asian hoidettua, mutta täällä on jo tää ruinssit, tätäkin mun pitää tutkia enemmän ja jo. Eli meidän pitää mennä vaan vuoren toiselle puolelle ja katsoa, että mistä on kyse. Nähdään ihan kohta. Okei, me päästiin uudelle alueelle, jonka nimi on Wilderness Kalasta. Käy jossain kalastajan hutissa, juttelee Keijulle, Keijulammella ja muuta. Mut joo, mun täytyy puhua siis jonkinnäköiselle Keijulle. Mie en tiedä, missä tää Keiju on. Ja joo. Mä veikkaan, että se on jossain täällä päin. Täällä näkyy jotain maagista, joten mä veikkaan, että täällä on Keiju. Ja ruvetaan vaan yksinkertaisesti tekemään näitä tehtäviä, mitä tää antaa meille. Niin suoraan eteenpäin. Siellä on Keiju. Hei Helina, miten menee? Tervetuloa Keijulammelle, Tubaaja. Minun nimeni on Tia. Monet ei tiedä tätä vitsiä, mutta... Me tiedän tismalleen henkilö, joka tietää tämän. Tämä kyseinen henkilö luultavasti palaa tällä hetkellä tuolla, mutta joo. Tervetuloa Fairy Bondille, minun nimeni on Tia. Sinä olet saattanut huomata outoja orbeja niin kuin maailman ympärillä. Ne ovat sieluja hänen kuolleilta siskoiltaan, jos sinä löydät minulle yhtään minun seikkailun aikoja tuonne takaisin hänelle. Eli joo. Ja tämä antaa minulle isompia statbootseja. Ja me veikkaan, että se niinku puhuu just näistä kavereista. Klik. Klik. Ja noin. Nyt me voin mennä takaisin tälle. Ja antaa sille 5 näitä. Me sain +3 HP:tä, 1 defensiä ja 1 vahvuus. Okei. Me sain siis pysyvästi itteeni voimakkuutta. Ja me veikkaan, että noita löytyy siis ympäri saarta. Niin mulla tulee olla kivaa sitten tutkia näitä. Miksi ei hehkut vielä? En tiedä. Mut joo, tää antaa siis mulle jonkinnäköisiä supervoimia sit pikkuhiljaa. Katsotaas questeja. Tässä mulla olisi tehtävä. Tää on strike tapat zombeja. Talk to lift operator, joo. Talk to Rick. Okei. Eli mulla on tässä vielä hieman tehtävää. Mie en ole varma, että löytyykö täältä just nyt mitään tehtäviä. Mie kävelin eteenpäin ja tutkin näitä alueita, niin mie ehkä saan tehtyä tuota päätarinaa eteenpäin. High level, fight against other players. Eli täällä on PvP-areena, mitä mie oikein ymmärrän. Tää on varmaan joku Komin suun areena, että niinku tulossa jossain kohtaa. Joo, tää ei ole vielä toiminnassa, käsittääkseni. Tuossa on velhotorni, mie haluan käydä siellä. Mutta joo. Palataan taas asiaan, kun me löydän jotain kiinnostavaa. Okei, tää on velhotorni. Tän saa sitten auki, kun ensamenttaa tavaroita tarpeeksi. Tulee ensamentin tasoa ylöspäin. Niin tän saa auki silloin, että sä voit kävellä täällä. Mut joo. Ääriarkkuja, joita ei voi aukasta. Ja veikkaan, että tää on vielä kesken, koska siis... Tää on vielä todella pahasti kesken koko palvelin. Mut tuolla on tää velho, kenelle minun pitää puhua. Siinä on tää tehtävä ainakin, että puhun velholle. Niin katsotaan, jos me saadaan se tehtyä. Se ei kerro, mitä se tekee. Mahtavaa. Okei. Eli siis tää on vielä työn alla, että ei ole vielä toiminnassa. Joka on todellakin ymmärrettävää, koska no... Tämä on suhteellisen uusi juttu kokonaisuudessaan.
Mut joo, mun pitää pitää silmät auki, jos me tuun näkee minkään näköisiä keijukaisia. Eikä nopeasti täällä ylhäällä katsomassa, onko täällä mitään. Nähtävästi ei, koska tää blokkaa mun ylöspääsyn. Mut joo. Pidetään silmät auki, jos keijukaisia näkyy. Okei, tupupomppi nytten tänne ruinssien alueelle. Ja täällä on tason 15 ilkeitä susia. Ja veikkaan, että meidän on parempi olla pyörimättä tällä alueella itse asiassa ihan vielä, koska nämä muuten lyö kovaa. Ja me veikkaan, että meidän pitää tehdä jonkinnäköistä maagista armoria, että me pärjätään täällä paremmin. Mut joo. Ja on nähtävästi tällä hetkellä kombatissa noiden susien kanssa, joka on vähän ilkeetä. Mut joo, täällä on tää puunhakkuualue myös, jota metsäksi myös kutsutaan, jossa meillä on myös tehtäviä, mutta ne ei jostakin syystä suostunut näkymään tuossa minun yläpuolella, niin me käyn oman saaren kautta uudestaan. Nää tekee kiltisti töitä. Mä voisin itse asiassa vaan ottaa näitä kaiken ja myydä ne nytten eteenpäin, kun siihen on tilaisuus, koska no, minulla on muutenkin vähän tilan puutetta. Eli niin kuin siis inventorissa tällä hetkellä. Ja tästä saa ihan suhteellisen hyvin rahaa. Eli avataan tää auki. Sinne vaan. Kliks, kliks, kliks. Näitä ei voi myydä. Pup, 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 pup. Pup, pup, pup. Itse asiassa jätetään vaan kaikki. Noin. Kaikki myytävä on laitettu sinne. Sulla on tää Promissin akse. Joo, me tarvin tän, koska tää vaan tekee questeista vähän hankalempia, jos mulla olisi siis käytössä. Mut joo, se ei suostu nyt ilmestyä tuohon mun yläpuolelle. Mutta joo, joka tapauksessa meidän pitää mennä siis tänne ja tehdä pari tehtävää, jotka siis liittyy puunhakkuuseen, koska tämä on puuhakkuutehtäväalue. Ja minun on varmaan, siinä luki jotakin Dark Oak logeista, että minun pitää luultavasti mennä hakkaan niitä jonnekin tänne. Minä on siis hakannut niin paljon puita, että minun puun taso, tämä puunhakkuutaso on todella korkea tällä hetkellä. Loading Islands, ja täältä siis saa... Okei, collect birds logs. Minun tehtävä on siis hakata stäkki koivua. Joten tehdään näitä tehtäviä sitten tässä, kun nyt on aikaa. Ja sain myös kivat 700 vähän alle tuosta, kun me palautin kaikki minun farmituotteet. Kuvitelkää, jos oikeassa elämässä olisi yhtä helppoa rahan tekeminen. Voi pojat. No, teoriassahan se on, mutta me ei vaan oikeassa elämässä pystytä hakkaan 4 metriä vehnää alas tällä nopeudella. Tai niin. Periaatteessa, jos mie myisin 32 kuutiota puuta, joita minulla on tällä hetkellä inventorissa, me veikkaan, siitä saisi todella hyvin rahaa. Koska tämä on metri kertaa metri, niin siitä, no metri kertaa metri, ja se on, tilavuus on siis kuutio, niin siis kuutiosta puuta maksetaan todella hyvin. Niin jos sä pystyt vain kantaa sen inventorissa jollekin tyypille, ja sitten olla sille, että okei, no minä jätän tämän tähän, niin siitä maksetaan todella hyvin. Mutta no, pystyn väittämään, että me ei saada oikeassa elämässä näin montaa 4 metriä puuta meidän inventoriin. Mutta joo, nyt mun täytyy puhua tälle kaverille. Täydellistä. Sinusta on tulossa joku mestaripuun hakkaaja. Puu kaatuu. Ja minun seuraava tehtävä on kerätä Dark Oak logeja. Eli me hypätään tänne. Tää on 6. Joten minun pitää mennä vielä eteenpäin. Minä olen siis käynyt täällä jo, koska minä sain siis minun tasoa niin paljon isommaksi, että nämä oikeasti antaa suurta tehokkuutta. Ei, tässä on tehokkuus 1 jo tässä minun jutussa. Ja sitten täällä on savanni. Ja sitten tuolla on viimeisenä tuo pimeä metsäalue, jonne minä olen tällä hetkellä siis menossa, että minä saan tehty jotain tehtävän. Näin. Ainut ongelma vaan, että täällä on tämä kaveri tuommoisella superhakulla, jota mien sit voi oikein hallita mitenkään, koska se vaan tulee ja syö kaiken mun tieltä. Ehkä me saan hetken pidettyä jonkun puun omassa rauhassani, itselläni, mutta se jää sitten luultavasti toiveajatteluksi sitten jossain vaiheessa. Mut joo,
Mie toivon, että teitä katsojat ei kauheasti haittaa se, että mie välillä off-kameralla hakkaan tai farmaan todella paljon. Koska siis mä veikkaan, että mie tuun jossakin vaiheessa vaan kuvaa jotain, missä mie teen asioita. Niin kuin sille, tai no mie en kuvaa, kun mie teen esim. Asioita, esim. Luultavasti hakkaan itselleni jonkun uuden armorsetin tai jotain muuta, jonka saa vain yksinkertaisesti laittamalla puita tälleen johonkin ympyrään ja sitten laittamalla jonkun timanttikengät siihen maahan ja sitten sit tulee semmoinen joku superjuttu. Ja mun pitää pomppia takaisin Charlin luokse. Ja se luultavasti tehdään vaan sillä tavalla, että me hyppään parkkiin. Joo, se heittää mut suoraan tänne. Täydellistä. Sulla on luultavasti jotain uutta asiaa. Perfect. Sinä olet todella hyvä puun hakkaamisessa. Ja sain... Okei. Okay. Ja sain pienen varaston. Tällä teen paljon. Ja itse asiassa katsotaan näitä minioneita. Tämä. Oak minion. Eli mun pitää hakata tosi paljon puuta, että me saan tehtyä näitä kavereita, jotta ne hakkaa sitten puuta. Okei. Okay. Eli joo, me ruvetaan nytten sitten... Nähtävästi hakkaa hieman tätäkin puuta, että me saadaan näitä minioneita kuntoon. Paitsi, että me haluan tehdä näitä tehtäviä nyt teidän kanssa. Mutta joo, me ollaan saatu nyt puunhakkuutehtävät tehtyä. Ja seuraavaksi meidän pitää puhua laiskalle kaivosmiehelle, joka löytyy sitten noista kaivoksista. Ja nyt me ollaan kaivoksissa. Me muuten huomasin jotenkin hauskaa, että sä voit hakata tätä tälle ja kaivaa tästä tätä cobblestonea ja muuta. Mutta me jäädään nyt hakkaa sitä, vaan mennään... Kuulutta kaivoksille, jotka luultavasti löytyy sillä, että me kavellaan suoraan eteenpäin. Jep, kuulutta kaivokset. Ja täällä on tää laiska kaivaja, käsittääkseni jossain. Talk to the lazy miner. Mut joo, täällä on siis tää kuulutta kaveri, jolta voi ostaa kuuluttaa. Ja fancy sword. Mie tarviin itse asiassa tän, koska mie oon jo kerran ostanut tän tältä kaverilta, mut sit mie jätin sen... Tai no heitin sen yhdelle toiselle tyypille, koska tää henkilö hakkas possuja paljain käsiä minun alkoi ärsyttää se. Mut joo. Automatically smelts ores that you bring. Täällä onkin mietun tekee tosi paljon, koska siis tää automaattisesti vaan sulattaa kaiken minun puolesta, joka on todella hyvä. Ja tässä on tää laiska kaivaja. Mitäs sä et nyt jaksat tehdä? Ja tää laiska kaveri on siis vahingossa unohtanut hakkunsa jonnekin tänne syvälle kaivoksiin. Lättiput on miekkaas. Ja joo. Se siis luultavasti löytyy jostain täältä pohjalta. Täällä ei oo mitään. Joo. Me nyt sukellaan tänne niin pohjalle kuin mahdollista ja katsotaan, että missä se on, kun se... Tässä. Kun se sanoi, että se löytyy jostain tosi syvältä. Okei. Okay. No, se on kirjaimellisesti sama, mikä tällä on. Ja nyt mun täytyy kerätä näitä molempia. Sen jälkeen mulla ei olekaan tietoa, että mitä mun kannattaa tehdä. Ehkä sanoo jossain vaiheessa lisäohjeita tuohon. Mutta niin, chattiin, kunhan me on hakannut tätä tarpeeksi, joten nähdään sitten kohta, kun niin tapahtuu. Okei, nähtävästi siinä ei ole mitään uutta lisätehtävää, mutta tuo laiskakaivaja nyt nähtävästi antaa meille sen hakun pysyvästi. Eli me vahingossa ostin tuon toisen hakun turhaan, mutta mulla on silti niin paljon kultaa, että mien, tai no siis rahaa tuolla mun kukkarossa, että mien tee sillä rahasummalla mitään. Lisäksi mulla on pankissa. Joku 5 000 tällä hetkellä, koska no, me jätin sinne rahaa, niin se on sitten kasvanut 2% korkoa tässä pikkuhiljaa. Se ei ole vielä kauheasti rahaa, mutta pikkuhiljaa se alkaa sitten kasaantua. Sulla on luultavasti jotain sanottavaa vielä. Menisin kaivamaan, mutta olen liian laiska. Kuulostaa hyvin tutulle. Ja mie myin sen. Hetkinen. Joo, ei se ole paljon sitten ollut tappiota joku... Pari kolikkoa. Mut joo, meillä on nämä 2 hakkua ja meidän pitää siis edetä eteenpäin seuraavalle kaivosalueelle, joka on luultavasti se, että me mennään vaan suoraan eteenpäin. Ja nähtävästi se on tää asia,
Ja täällä on siis joitakin tehtäviä. Me siis kerkesin jo tätäkin paikkaa hieman katsoa, mutta se yksi tehtävä oli, että menet tänne alueelle. Ja toinen tehtävä oli... Au. Au. Joku haluaa tradettaa tai jotain, en tiedä, se saattaa olla vahinko. Mut joo, tuota niin, täällä on nämä uudet kaivokset. Ja yksi tehtävä oli siis mennä tänne, ja joo, siinä se sitten olikin. Ja sen jälkeen mun pitää puhua tälle lift-operaattorille, joka on tää kaveri täällä. Ja klik. Hey, feller. Ja minun pitää siis päästä alaspäin täällä kaivoksessa niin pitkään, kunnes me löydän niin kuin jonkun tietyn kerroksen. Ja nämä kaverit kuolee zombeille. Ja siis käsittääkseni nämä zombit pyörii näissä kaivoksissa nimenomaan. Ja minä veikkaan, että se tulee aiheuttaa minulle sitten pieniä ongelmia. Joo, me käytän tätä Efiensy-akkua. Ja joo, no, en halua näitä. Minä haluan sen valmistuotteen. Ja nyt minun pitää päästä Big Meneen pesälle tai jollekin sellaiselle paikalle. Ja minä veikkaan, että se löytyy sitten täältä alhaalta, mutta täällä on lapiszombeja ja ne ei vaikuta kovin kilteille kavereille. Ja joo, veikkaankin, että minun pitää päästä alemma. Tältä löytyy lapista ja tällä pystyy kai tehdä suuria asioita. En tiedä, että paljon... Piti hakata lapista, mutta en tiedä kuinka paljon sitäkin pitää hakata, että saa tehtyä asioita. Ja joo, nämä lapiszombit siis lyö kulmakovaa. Niin en halua jäädä niiden tota niin, tuhottavaksi tänne alueelle. Ja me päästään Pigmen-alueelle. Ja joo. Mun pitää päästä Slime-alueelle, joka on luultavasti sitten vielä syvemmällä. Ja en kauheasti uskalla pyöriä täällä, koska no, nää näyttää lentävän mun niskaan. Ja se ei ole sitten todellakaan positiivinen asia. Katsotaan vähän Redstonea. Tai no, Big Man-juttua. En ole varma, että miksi ne haluaa, että tätä kutsutaan. Minneköhän tää vie? Slime Hill. En ole varma, että missä tämä kyseinen slime-paikka on. Se on luultavasti täällä alhaalla. Ja me veikkaan, että täältä saa sitten lopussa emeraldeja. Olin oikeassa. Ja noin. Löytyykö täältä vielä syvempiä kohtia? Ja totta kai löytyy timanteille vielä oma paikka. Mahtavaa. Saa nähdä, että kuinka syvälle me uskallan täällä mennä. Hei, XP:tä. Nää slimet tiputtaa itsessään XP:tä, joka on tosi hieno juttu, ja me veikkaan, että tää slime tulee olemaan suhteellisen iso ongelma jossain vaiheessa, ja siitä tulee muuten minun videon thumbnaili. Hii! Noihin ei siis kannata osua, ne niin kuin lennättää sut kartan toiselle puolelle suurin piirtein. Se on hyvä tietää. Ja täältä pääsee... Minä nähtävästi kuolin heti, kun se osui minuun, niin me veikkaan, että meidän on parempi vaan keskittyä parempien tarvikkeiden hankkimiseen. Jos me nyt katsoo mun collectionia, niin... Joo, eli täällä on kaikkea resursseja, mutta joo. Täältä löytyy paljon lisää hakattavaa, niin kuin paljon lisää hakattavaa. Ja nämä minionit, mun pitää hakata paljon tavaraa, että mä saan niin kuin niitä löydettyä. Mutta joo, me katson, että kauanko tätä nyt on kuvattu ja katsotaan asiaa sitten enemmän sen jälkeen. Okei, me ollaan nyt palaamassa takaisin tänne. Tämä video on melkein 30 minuuttia pitkä kohta, joten meillä ei kauheasti enää ole aikaa tehdä tätä. Mutta me on ottanut huomioon sen, että me voitaisiin tehdä hieman minioneita. Me luultavasti teen näitä minioneita omalla ajallani hieman enemmän. Täällä on reseptikirjat kaikkeen mahdolliseen. Mutta joo, me veikkaan, että me tuun tuota niin,
tekemään näitä asioita hieman omalla ajallani, koska siis esim. Farmaus. Mulla on melkein kaikki farmaus. Multa puuttuu yksi asia, niin mä sanon tämän täyteen. Mitä multa puuttuu? Nethervarttia. Okei, me tarvii vaan jostakin Nethervarttia, niin mä oon saanut mun koko kokoelman täyteen. Ja me tarviin varmaan jokaisen näistä minioneista tehdyksi, että me saan enemmän asioita. Kato, kun me saan tehtyä 15 erilaista minionia, niin tämä tarkoittaa sit siinä vaiheessa sitä, että mie pystyn lisää 7. minionin maahan tuonne mun saarelle. Joten tämän takia me veikkaan, että me otan just luultavasti farmaamisen, koska se on suhteellisen tylsää sit rehellisesti puhuen aika monen mielestä. Niin mie otan nää asiat nytten hoitoon ja siis meen luultavasti tuonne isommalle saarelle. Ja jos tätä klikkaa, niin tällä on orjatyövoimana saatavana nuo kaikki tavarat, mutta kaikki tietää jo siitä. Niin se johtaa siis siihen, että ihan sama mitä mie teen, niin se on aina täyteen käytetty. Mut joo. Kun mie menen tänne, ja tää nyt lataa minut tähän, niin mie voin katsoa kokoelmasta. Collection. Farming. Joo. Mie tarvii vaan hieman lisää perunoita. Paljon lisää niin kuin näitä pumpkineita, meloneita. Rikkaan, että tässä ei oo kauheesti muuta niin kuin tässä siemenissä. Mushroom minion, cocoa beans minion, cactus minion, sugarcane minion, enchanted boo. Minun varmaan sit rikkaan, että tälle kaverille ei sitten oo kauheesti mitään niinku tekemistä näille sulille. Cow minion, big minion, chicken minion. Joo, ja veikkaan, että kun siis yksinkertaisesti mitä minun pitää tehdä, että minä saan tehtyä nämä on, siis mennä vaan esim. Hakkaa perunoita niinku periaatteessa loputtomin. Ottaa tästä niinku vaan joku alue, että jos on perunoita, että hei perunoita. Sitten vaan hakkaan niitä. Ja sit kun minä olen hakannut niinku 200 perunaa irti maasta, niin minä voin vaan tehdä tämän jutun, minkä minä teen aina. Eli siis laitan hoen tuohon keskelle. Kuvitellaan nyt, että meillä on tämä hoe tässä. Eli tässä on se kuokka tässä keskellä. Sitten minä voin ympäröi sen perunoilla, niin missä on tehtyä sen minionin. Ja tämä minun pitää tehdä kaikille mahdollisille näille kasviksille. Joten joo, nähdäänpä sitten asian parissa jossain vaiheessa ensi videon parissa. Mut joo. Nyt mie saan tehtyä potato minionin, ja se luultavasti vie just ihan järkyttävästi 16 perunaa, mahtavaa. Mut joo, tällä kertaa ei muuta, nähdään ensi videon parissa piakoin, näkemiin! Mie löysin keijun täältä ylhäältä, mahtavaa, eli se tarkoittaa, että täällä saa käydä, hyvä. Vielä semmonen pieni lisä, että kun mulla on nyt tää mun hiiliminioni, niin jos mie laitan tän viereen tän, niin se käsittääkseni ottaa nää. Ja sit se ei valita enää, että sen varasto on täynnä. Ja jos sen kohtaa se kai tekee jotain. Se kääntyy! En tiedä, mitä se tekee. Ja sit se menee arkulle. Ja se laittaa sen arkkuun! Mahtavaa! Eli mulla on automaattinen työntekijä, joka ei hidastu millään tavalla, jos me vaan jätä sen tekee asioita näin. Täydellistä. Mut joo. Nyt on näkemiin.